hetkestä nyt maallista elämää tällä nuorella pallolla. Sillä nuoren ääni on kimeä kuin vanhalla naisella. Halo? Moi, Anssi täällä. Missä sä oot? Mä oon täällä kotona, mutta tästä että tilaustyö loppuu ja pitäis vielä piirtää yksi talokin. Voi hitsi, mä en varmaan saa tänäänkään yhtään yötä. Hei, oota, mun nudlit vetty. Joo, hei. No mä oon täällä elokuvateattereilla. Jaa. Voi ei! Mä oon ohi aivan täysin, meidän pitää mennä katsoa sitä leffa. Voi hitsit, vaikka me mennään joskus myöhemmin tai ensi viikolla tai jotain, kun mä en millään ehtis tänään. No sä et koskaan ehdi, siis sä aina sanot, että huomenna, ylihuomenna, viikonloppuna, viikon päästä, kuukauden päästä, koko ajan. Se on tosi, todella rasittavaa. Niin Ansi. Ansi, halo? Sen jälkeen Asterix ei saanut enää Anssia millään tavalla kiinni. Huoli ja huono omatunto kalloivat häntä. Asterix päätti etsiä ystävänsä ja lähti Tampereelta Ouluun, heidän molempien syntysijoille. Ensimmäisenä Asterix päätti mennä etsimään Anssia tämän isoäidin asunnolta. No hei, en mä nyt kyllä sit... Kyllä sä nyt pystyt, koska tuolla vessassa, tuolla noin, niin siellä on lattialämmitys, se on muuten todella hyvä sellainen. Eikö siis todellakaan sovi unohtaa näitä meidän viemäreitä, jotka on ihan tukossa, niissä on mummon vanhoja karvoja. Hei, tiedät sä mitä sille mummolle tapahtuu, joka asuu täällä? Ikävä kyllä, mummo on kuollut. Oli kyllä erittäin herttainen ihminen. Mutta mummo oli jättänyt jääkaapin myös herkullisia pikkupersikoita ja isoja persikoita. Niitäkin kannattaa sitten kokeilla. Voi ei! Ei Anssi ole täällä. Joo, kiitos. Ei, odota! Hei, sinä Crazy Beach, älä nyt vielä lähde! Ota edes sellainen asunto esittely, hullu! Nyt kyllä osta tämän asunnon. Ei sitten. Päivää. Joo, otetaan kahvi. Tänä on näitä kaksi. Mutta sinähän olet se Asterix. Joo. Mutta ethän sinä normaalisti juo kahvia. No on niin masentavaa päivää ja se Ansikin on kadonnut. Mä yhtään tiedä missä se on. Mutta sehän oli täällä hetki sitten. Mitä? Se luki kirjoja, oli varmaan menossa kirjastoon. Joo, no mulla tuli vähän kiire, niin otapa tää. Okei, joo. No niin, kiitos. Mut kahvi. Raha. Hei, anteeks. Onks sä nähnyt sellaista poikaa täällä, se oli niinku... Tämän pituinen, tummat hiukset, tosi paljon kirjoja, tasetaa... Siis tämän pituinen, sillä oli paljon kirjoja, palautti niitä, tummat hiukset. Jaa, kyllä mä sen näin. Kamalan kovaääninen tyyppi. Sen ratkaisi jotain Rubikin kuutiota kovaäänissä sitten ja nopeasti. Ai Rubikin kuutiota? Okei, okay, joo. Noniin, kiitos.
anteeksi. Ootko sä ajatellut sellaista poikaa, sellaista Anssia? Okei. Kaikkialta. Anteeksi, että on ollut niin tyly. Mä en oo tainnut olla niin hyvä ystävä sulle. No, se meidän ystävyys taisi jäähävän tänne Ouluun silloin, kun lähetti. Sitten oikeassa. Mutta mä ostin karkkia. Oho, halo. Joo, voin ottaa. Hei, mulla olisi nyt sitä aikaa. Ootko mennä vaikka leppaa? Joo, mennä vaan. Okei. Okay. Ja näin kaksi vanhaa ystävystä löysivät toisensa jälleen. Matka on päämäärää tärkeämpi.